Oikeasti kaikki, jotka ala-asteella vihaa spinaattikeittoa, tietää tämän tunteen. Siis tämä on spinaattikeittoa. No mä en vaan ota sitä sit niin paljon. Okei, tää on jo ihan tarpeeksi. Oikeesti mä en voi ottaa enempää. Leevi! Hautannutaan täyteen! Ei todella lähde nälkä. Mut jos mä vaan levitän tän ruoan silleen, että se näyttää, että mä oon syönyt, mut oikeesti mä en oo syönyt. Joo. Tää näyttää ihan aidolta. Nyt vaan palauttamaan. Leevi, sä soit lautasen tyhjäksi, eikö se ollutkaan niin pahaa? Joo, siis oli oikeesti aika hyvää, et ei se niinku ollu edes pahaa.